Moi vaan kaikille ja oo hei, hei, toi mumina tutka video mikä tänään tuli. Hmm. Mulla oli unohtunut mikki mutelle. Eli pahoittelut tästä. Mä en valitettavasti tänään noin kun kuvataan Splayproteria, niin ehdi toista videota kuvaamaan. Ja koska se oli OBS-stä se mun mikki niin kun mutella, niin niitä ääniä ei saa mitenkään takaisin, tai niinku ei saa mitenkään. Eli se on vähän huono juttu ja ikävä mullekin. Mutta jos joku haluaa sen ilman ääniä katsoa, niin sieltä se mun kanavalta löytyy. Mä kuvailen sit huomenna lisää Hunger Gamesia vaikka joku 20 minuuttia videon tai vähän normaalia pidemmän hyvitykseksi. Mutta joo, pahoittelut tästä. Se oli täysin mun mukaan. Mutta jos kiinnostaa, että mitä mä saan aikaan, niin, tai sain aikaan, niin se, alkaa, <tosio> se, alkaa, se video loppu tai alusta loppu. Mä en usko, että kukaan jaksaa itse kokonaan katsoa ilman ääniä. Ei, palallaan huomenna. Toi kiitos ymmärryksestä.